Molemmat oli siis viiden metrin päässä pöydästä ja nostettiin. Toinen käy. Lyötiin pilliin. Se oli sitä korkeata luuppia. Noitte blokitkin on niin hyviä. Ai nyt kyllä poikki se 32 vuotta. Se on. Ne kohtaa tässä paikassa. Ei, päivän jatkuu. Samoin. Siinä oli sinne, että ei tarvitse huomenna olla sikaa. Kyllä mä varmaan tunnen. En tiedä, ollaanko siihen finaaliin. Ei. Se niin moni. Ensin tunsin tietenkin puheesta tämän ilmaisuun, mutta en. Täysin tuttu ihminen. Thank you.
muita maailmanluokkia, ei tälle ole. Thank you.